Kuluttajastudio. Me täällä Kuluttajaliitossa olemme jo pitkään seuranneet vakuudettomien kuluttajaluottojen, eli niin sanottujen pikavippien kehitystä. Pikavippimarkkinat ovat muuttuneet muutaman sadan euron lainoista jopa useiden kymmenien tuhansien eurojen velkapoteiksi. Vaikka pikavipeissä ei enää olekaan kyse vain satasen lainoista, markkinointia kuvaa edelleen lainan saamisen nopeus ja helppous. Lainamainoksiakaan ei voi olla huomaamatta. Tänään Kuluttajastudiossa kanssani on Pirkanmaan kuluttajien puheenjohtaja, eduskunnan kuluttajaverkoston varapuheenjohtaja ja kansanedustaja Jouni Ovaska. Tervetuloa, Jouni. Kiitos paljon. Hallitusohjelmassakin mainitaan, että ylivelkaantumisen ja siihen liittyvien ongelmien vähentämiseksi tulee toimia tehokkaasti ja muun muassa hillitä luottojen houkuttelevuutta ja aggressiivista markkinointia. Mikä, Jouni, on sinun oma näkemyksesi pikavipeistä? No, tällä hetkellä näitä lainoja markkinoidaan todella paljon. Kun katsotaan, että miten markkinointi on levinnyt, niin on otettu uusia lainoja, lainahoitokulut on kasvaneet, lainasummat paisuu kymmeniin tuhansiin, ja sitten kun tämä koko ketju johtaa helposti ylivelkaantumiseen, maksuhäiriömerkintöihin, niin on huomannut, että miten vakavasta yhteiskunnallisesta ongelmasta on todella kyse. Millaisia tarinoita sinä itse olet kuullut pikavipeistä? No, melkein aina ne on ollut sellaisia, että yksi laina on johtanut toiseen. Et on otettu johonkin akuuttiin menoon laina, sitten vähitellen on otettu seuraava laina tai luotto siihen omaan elämiseen, vähitellen se menee sitten laskujen maksuun, ja sitten lopulta otetaan pikavippiä, jolla maksetaan edellistä pikavippiä. Mitä sitten pitäisi tehdä, jotta pikavippiviidakko saataisiin kuluttajan kannalta paremmaksi paikaksi? No, ennen kaikkea markkinointiin tulisi asettaa rajoituksia, ja myöskin lainoille pitää saada kohtuullisen suuruinen korkokatto. Itse olen esittänyt, että tämä väliaikainen sääntely, joka meillä oli viime vuonna voimassa 10% korkokatto, että se otettaisiin käyttöön. Hyviä keinoja. Entäs oletko itse törmännyt pikavippimainoksiin jossakin? Kyllä, yhdessä sun toisessa paikassa. Ja mielenkiintoista on esimerkiksi, kun menee nettiin ja lähtee asiaa tutkimaan, kun hakee asiatekstejä, niin silloin myös sieltä löytyy niin helposti erilaisia sivustoja, mistä pitäisi kulutusluottoja nostaa ja hankkia. Eli kyllä ne on niin kuin koko ajan nähtävillä ja nämä mainokset. Näin on. No, entä mikä mielestäsi on poliittisen päättäjän vastuu tällaisista markkinoilla olevista tuotteista? Mitä päättäjä oikeastaan voi tehdä? Päättäjillä on paljon vastuuta. Kaikkea vastuuta ei voi aina vaan sysätä kuluttajan oman harkinnan varaan, vaan näen, että tässä asiassa tarvitaan tiukempaa lainsäädäntöä ja sen tarjoamia keinoja. No, onko sinulla näitä keinoja takataskussa, eli miten itse aiot toimia eduskunnassa pikavippiongelman taklaamiseksi? No, nyt on nähty, että nämä maksuhäiriömerkintöjen määrä on ollut pitkään kasvussa, ja näyttäisi myös siltä, että nämä merkinnät kasaantuu entistä enemmän samoille henkilöille. Joten silloin mun ja mun kollegoiden on pystyttävä tarttumaan tähän ongelmaan. Ja nyt mä toivon, että hallitus ryhtyy näihin toimenpiteisiin, kun meillä on tällä hetkellä työryhmä, joka miettii tämän lainsäädännön muuttamista. Ja toivon tietysti, että olisi osaltaan myös se, mitä olen esittänyt itse tästä 10%, mutta myöskin se, että tähän markkinointiin pystytään puuttumaan. Eli kyllä markkinoilla on hyvin keskeinen vaikutus siihen pikavippien kysyntään, ja katsotaan, että mitä täällä eduskunnassa nyt voidaan tehdä myöskin sen osalta. Kiva kuulla, että asia etenee. Onko sinulla joitain muuta terveisiä kuluttajille tai päättäjille, vaikuttajille? No, ehkä sellaisen viestin haluan välittää, että ihmisillä, joilla on maksuhäiriömerkintöjä tai ongelmia pikavippien erilaisten kulutusluottojen ja lainojen kanssa, niin kannattaa myöskin hakea sitä tukea ja tietoa. Ja sitä on paljon saatavilla, että päästään niin kuin pureutumaan niihin ongelmiin ja myöskin ennen kaikkea päästään siihen arkea auttamaan ja parantamaan. Ja sitten itse tietysti tehtäväni päättäjänä on huolehtia siitä, että lainsäädäntö on ajantasalla ja myöskin, että lainsäädäntö suojelee ja huolehtii myöskin kuluttajien oikeuksista. Hyvä.
Kiitos tästä haastattelusta Pirkanmaan kuluttajien puheenjohtaja, eduskunnan kuluttajaverkoston varapuheenjohtaja ja kansanedustaja Jouni Ovaska. Annoit juuri ajastasi 6 minuuttia kuluttajalle. Onnea ja myötätulta tuleviin haasteisiin. Kiitos samoin. Tämän tiedon tarjosi kuluttajaliitto.fi.